Kyllä se on kuule umpirautaa tuo vauhtipyörä tuossa. Morjesta vaan. Ruvetaan huvikseen punnitteen nyt tuo 25 Setorin vauhtipyörä. Paljonko se nyt painaa? Ja tässä on tuo starttikehä nyt mukaan. Antaa se olla siinä. Ja se vauhtipyörä on sitten tämän traktorin vauhtipyörä. Niissä saattaa olla vissiin painoeroja. Vähän kun googlettelin foorumeita, niin jollakin on ollut joitakin kiloja saattanut ehkä jopa heittää, mutta otetaan selvää. Saa veikata paljonko tuo paino. Siihen voi sitten sen kytkiasetelman punnita erikseen ja katsoa paljonko se asetelma painaa. Niin sittenhän se on se kokonaispyörivä massa, mikä siellä kampiakselin päässä sitten pyörii. Pitkää haaveilusta omaa puntaria, niin tilasin Vevorilta tuon 40 puntarin tuohon moottorinorsun nokkaan. Luvataan 1000 kiloa tälle puntarille, niin tämä on kotiolueen aivan loistava puntari. Tuollahan pystyy se mökillä se hirvenni sitten syksyllä punnitteen. Nykäisee vaijerin tuosta männyoksa yli ja tekstalla nykäisee sen ruhon sitten roikkumaan, niin voi panna puntarin väliin. Sai hyvän tiilin, niin tilasin tämmöisen. Ja toinen, mikä mulla on ollut pitkään ostoslistalla, on nostomagneetti. Joskus voisi olla ihan hyödyllinen. Mutta tämä on paljon tärkeämpi kuin se nostomagneetti. Käyttöohjekirja. Siinä on ihan kaukosäätin tuossa puntarissa. Paristot oli mukana, niin tällä kaukosäätimellä voi vissiin sitten ohjata tätä puntaria, jos se roikkuu jossakin siltanosturissa. Se kai siinä vissiin on se idea. Siellä on sitten lisää paristoja. Eli tuon paristokäyttö, niin mä luulen, että tämä on ladattavalla akulla, mutta se paristokäyttö on siinä mielessä jopa parempi, niin ei tällaista akkua muistaa ladata. Siinä on vaaka. Metallirunkoinen vaaka, ei ole muovinen. Sinne pistetään paristot. Jos on 1000 kiloa, niin teoriassa pitäisi tuo setori pystyä tällä punnitteen, kun nostaa keula ilmaan ja sitten perseen ilmaan, jos tuo moottorinorsu kestää. Mutta tällähän pystyy tuon kärrynkin punnittamaan sitten tuon rungon, kun siinä on viimeisetkin himmelit paikalla. Pannapa tonne uniitit. Kilogramma. Nyt tuli kilo. Pitää pitkään pohjassa. Siihen vai. Jos otettaisiin tuosta suoraan tuo liina. Katsotaan, onko tämä liina painaa. 1 kilo. Nyt painetaan tareen. Nyt se on nollattu. Nyt se näyttää -kiloa siellä. Jes, meillä on liina siinä otettu pois. 147,8. Se on mun veikkaus. Paljonko tää painaa? 147,8. Koajuttuus. Tuo on aika brutaalia, jos tämmönen murikka kestää 1000 kiloa särkymättä. Se on jo aika hyvä mittari. Tällähän tukki, että se ei koajuttua. No mullahan meni oma veikkaus ihan pieleen. 149,6 kiloa. Eli melkein 2 kilolla heitin väärin. Noin raskas on tuo setti. Laitetaan nyt tuo kytkiasetelma tuonkin. On se melko raskas möykky. Tässä kun niin lasittunut tämä pintakin. Tuo pitäisi jollakin saa puhistettua. Jollakin keksiä se puhistus. -1 kilo näkyy tuo.
Se on se tare siellä. Toimii. Tuo painaa nytten 164,7. 162. 162. Ei ihan 164 ja risat, mutta sitähän tuli 13 kiloa tuosta asetelmasta sinne. Kaukoseen. Katsotaan huvikseen tuon kaketsuun. Ai, täällä on asetuksiakin, voi muuttaa vaikka mitään. Tällä kaukosäätimellä pääsee tänne valikoihin sitten enemmänkin. Tämä on niin kuin siihen tarkoitettu tämä kaketsu aika pitkälle. No tuossa on se holdi, eli voi kaukosäätimellä panna sen maksimimassa muistiin, kun se roikkoisi katorajassa. Kyllä tää on ihan jees. Moottori. Ehdottomasti pitää myös tuo moottori tuon mettäkärryn lisäksi punnita, kunhan se moottori alkaa olla siinä kuosissaan. Sitä puuttuu totta kai vielä osia, panna laturia kiinni, luukkuja kiinni, mutta se, että pitääkö etukehtoa olla kiinni. No pakosärkihän kuuluu moottoriin, niin öljysuodattimet kaikki, niin sitten puntariin tuo moottori. Mä veikkaan, että joku 450-460 kiloa saattaa heilahtaa. Oma villiarvaus, mutta sittenhän se selviää. Toki niissäkin on painoarvoja sitten koneiden välillä, koska ne on valuosia ja jossakin voi olla vähän enemmän metallia kuin toisessa. Ja mutta vauhtipyörissäkin kuulemma joillakin on mennyt yli 150 kiloa. Eihän tuokkaan niin kuin kauaksi jäänyt. Kyllä nyt sen verran varmaan on tarkka tuo puntari, että ei se niin kuin kilogrammoja heittele välttämättä. Semmonen hommeli siinä. Jes, ei mitään. Palataan punnituksissa, kun on vähän kärryä ja moottoria valmiina. Jommoro. Se kuinka tarkka tuo on, sitähän me nyt ei voi suoraan tässä millään verifioida. Tuossa on tämmönen vähän halpa räpsy, noin 10 euron tai vastaava matkalakkupuntari. Tämä on yllättävän tarkka, jos vertaa niihin lentokentän matkalaukkupuntareihin. Tällä kun lähtee reissuun ja punnitteen laukun, 20 kilon matkalaukku, niin tämä näyttää noin 200 grammaa, vähän niin kuin yli. Eli tällä kun punnitteen laukun, niin ei varmaan mene ylipanon puolelle lentokentällä. Näkyy ehkä huonosti, kun se on sininen tuo näyttö. 3,7 kiloa. 3,8 kiloa. Eli tämä heittää alle 100 grammaa verrattuna tähän puntariin. Se on niin tarkka lukema, että kyllä tuohon pystyy nyt sen verran luottamaan tuohon mittaan.